Kuka siellä? Komissaario Pulmo! Salivalot! No! Täällä on tapahtunut henkirikos. Istuutukaa. Kenraali Zdanov. Missä te olitte tänään kello 18.55 juuri ennen harjoitusta? Jolloin psykohjoneessani pyrskottelemassa syövävällä. Voin todistaa sen, sillä läsnä olivat psykohjonetoverini Gamlet ja Hitler. Herra Marsalkka Mannerheim. Minä olen suuton, viaton somen kuhkunen. Väittävät. Ohjaaja Laura Naijala, miksi teidän vaatteenne ovat niin nuhjaantuneet? Herra komissaario, minähän olen regisseerannut näitä näytöskappaleita jo Helsingin työväenyhdistyksen teatterikerhosta lähtien vuodesta 1916. Ei minulla ollut aikaa asuja vaihdella. Mikäs siellä taskussa pullottaa? Tämäkö? Tämä on minun onnenkaluni. Minä voin todistaa. No, alkakaa laula. Sua lähde kaunis katselen liikellä vettäsi. Ohjaaja Naijala! Ei. Minä olen syytön. Syytän! Tiedossani on yksityiskohta, joka saattaa kiinnostaa teitä. Eräs onneton tapahtuma tapahtui muutama ilta sitten, kun harjoittelimme Kuningas New Yorkissa näytelmää. Olimme juuri harjoitelleet kohtausta, jossa kuningas steppasi ja hänen oli määrä aloittaa pitkä monologinsa, mutta silloin hän vaikeni eikä saanut sanaakaan suustaan. Ja sama toistui seuraavana päivänä. Ja taas uudestaan tänä iltana. Perin merkillistä. Tätä täytyy fundeerata syvällisemmin. Hei! Hei te siellä! Tulkaa välittömästi takaisin! Minä hoidan. Missä te olitte tänään kello 18.55, neiti? Tarjoilija. Minä olen vain tarjoilija. Minulla ei ole nimeä. Teidät on nähty tänään kello 18.55 laittamassa tippoja kuninkaan pikariin. Minä päätin vaientaa kuninkaan. Minä olen ollut hiljaa niin monessa näytelmässä jo toista vuosisataa, että päätin varastaa kuninkaan repliikit. Ja miten te sen teitte? Sujahdin kenraali Zdanovin huoneeseen ja varastin hänen pöytälaatikostaan tinktuuraa nimeltä Voce Morta. Se vaientaa äänen. Kolmena iltana laitoin muutaman tipan hänen pikarinsa, mutta en koskaan ikimaailmassa halunnut tappaa häntä. Minähän rakastan häntä. Kenraali Zdanov. Miksi te pidätte pukuhuoneessanne moisia tippoja?
joskus on hyödyllistä vaientaa vastapuoli.